Suomessa medialukutaitoa on opetettu ja kehitetty pitkään. Esimerkiksi 70-luvulla kouluissa puhuttiin joukkotiedotuskasvatuksesta. Nykyään medialukutaidon kenttä on rikas ja moninainen, ja sitä edistetään yhteiskunnan eri sektoreilla ja toimialoilla. Medialukutaidon moninaisuus näkyy myös valtion työssä. Medialukutaitoa on käsitelty laaja-alaisesti osana eri hallinnonalojen, ministeriöiden ja virastojen toimintaa. Medialukutaito liittyy esimerkiksi demokratian vahvistamiseen, ihmisten suojeluun, ihmisten välisen yhdenvertaisuuden edistämiseen, työelämässä tarvittavan osaamisen varmistamiseen sekä kansallisen turvallisuuden edistämiseen. Jotta medialukutaitoja edistävä työ olisi mahdollisimman yhdenvertaista ja vaikuttavaa, ja yhteistyölle olisi toimivat edellytykset, tarvitaan yhteistä näkemystä tulevaisuudesta, tavoitteista ja niitä tukevista toimenpiteistä. Mediakasvatuksella onkin omat kansallisen tason linjaukset. Ensimmäiset opetus- ja kulttuuriministeriö julkaisi jo vuonna 2013. Aiemmin kiinnitettiin erityisesti huomiota lasten ja nuorten medialukutaitoon, mutta vuonna 2019 päivitetyt mediakasvatuslinjaukset kattavat nyt myös aikuisten medialukutaidon. Medialukutaito liittyy laajasti erilaisiin aiheisiin ja sen parissa työskentelee paljon toimijoita. On tärkeää kiinnittää huomiota siihen, kuinka medialukutaidon moninaisuus voidaan mahdollisimman hyvin huomioida yhteisiä suunnitelmia ja linjauksia tehdessä. Osallisuuden kehittäminen on yksi ratkaisu. Uudet mediakasvatuslinjaukset onkin valmisteltu laajassa yhteistyössä alan toimijoiden kanssa.